No niin, hyvä. Sivusta, joo. Tänne. Joo. Hyvä kukka. Ei mennä. Sitten vedetään toinen. Pitkälle meni. Lamppu. Katso. Hirveä skipi otti. Mä vasemmalle, eikö oikealle. Sulla on muuten mitä se on? Sampo. Sen Thunderbirdin tuosta. Ot. No niin. Mikä tuo oli? Se oli se Thunderbird. Tuo ylivakka. Pitkällä. Ja, joo. Tää mennään. Mä etän holaari. Joo. Mä etän holaari. Kato miten te pitkälle. No niin, hyvä. Oi! Kivakka olisi mennyt. Eikö minä aika läheltä? Röstölä menee läheltä noin. No niin, vielä yksi. Joo. Joo, en. Tumpa. Oho, lamppu. Kyllä.